This is Martti Lehto reporting for CNBC Breaking News here from Tampere, Finland. We have just arrived on site here in Tampere, and what we're witnessing here is an object that has actually fallen down from the sky. Now we have some experts that are taking closer investigation on the subject. You can see it right there. Now what they're telling us is that it might be part of an aircraft or from outer space. Be part of an aircraft or from outer space, but what we know for sure is that it is human built. Now we have contacted the US administration about this, but they have denied their connection with this incident, so we're expecting it to be from Russia or from former Soviet Union. Now, the problem with this object is that it is intensely radiating to the vicinity, and actually the radiation levels we're getting are exceeding those of Fukushima in 2009 and those of Chernobyl in 1986. Now, this does not pose immediate danger to US residents in the United States, but rather to those here in Finland and in Tampere. Now, we do have some local bystanders here, and we will take them for interview. No niin, eli tilanne on nyt sellainen, että meidän taakse on tuohon konsulin saarelle pudonnut jonkinnäköinen objekti. Se on todennäköisesti satelliitin osa. Minkälaisia ajatuksia herätti tää ympäristö tässä näin, kun kävelitte tuolta äsken? Joo. Osasitteko yhtään arvata, että olisi kyse ehkä satelliitista? Ja tosiaan, siis nyt suurin asia tässä on se, että sieltä tulee jonkinnäköistä avaruussäteilyä, eli meillä on
se mikä on kyseessä siinä, niin alfa- ja gammasäteilyn yhdistäminen, teettasäteily, mikä ei ole hengenvaarallista, tällä etäisyydellä ollaan. Tässä on onneksi vesiympäröimänä, että ei mitään hätää. Toi koira ei mennnyt tulla kuulkaa tosta, niin se vaihtoisi, kun se yleensä menee ihan normaalisti kosken reunaan, niin tää koira niinku ihan niinku tuli sillai, että niin, ei... Nyt on joku pielessä. Niin. Joo. Hei, mutta tässä on Mikaela Ulfsten, huomenta. Huomenta. Hän haastattelee teitä ja jos ei haittaa, niin täällä otan myös materiaalia. Mä otan tän pipon pois. Joo, okei. Tukka oli nyt täältä. Oikein. Menee kuitenkin ikkunoista sisään. Se todennäköisesti ei mene tuosta tiiliseinästä, mutta voi olla, että siellä ei pystytä enää pitämään noita tiloja. Mitä mieltä olet siitä, jos jouduttaisiin purkamaan? Tai ainakin evakuoimaan? No en tiedä, mutta miten me voidaan seistä tässä nyt, jos semmoinen vaaratilanne tässä esimerkiksi on? Välitöntä vaaraa ei ole. Joka tapauksessa siinä on vielä vettä välissä, niin se heijastuu eri tavalla siitä sitten, niin ei ole tässä vaaraa. Se on kuitenkin veden ympäröimänä tuossa ja säteily. Olisitko valmis maksamaan esimerkiksi enemmän veroja siitä, että saataisiin se säteily eliminoitua pois tältä alueelta? Täytyyhän se tietysti pois saada säteily. Kyllä. Mutta samanaikaisesti voi todeta niin, että mä oon syntynyt täällä. Ollut muualla hommissa koko elämäni ajan. Kyllä. Ja siihen liittyen sitten oli tässä Finlandskonella töissä. Meni 1880 töihin ja eläkeikään asti se oli hänen ainoa työ. Olemme nyt tässä ihmisille antaneet jodisuolaa sitä varten, että he saisivat säteilytasapainon omassa kropassaan säilytettyä. Mutta tärkeää on, että älkää juoko vettä, vaan syökää vain sitä suolaa. Haluaisitteko ottaa vielä varmuuden vuoksi jodioitua suolaa tästä? Niin joo, periaatteessa joo. Joo, eli tässä noin. Ei varmaan nimittäin tullut joditablettia. Nyt ei ainakaan mitään tapahdu. Niin, nimenomaan. Wondering if you have taken any iodine just today? No. No? Okay, so maybe you want to take some because all of the crew here already had pills. So I don't think you had any pills, of course. So we have some salt with iodine, and also the salt molecules will help with the radiation. Yeah, of course. I think that's fine. All of it? Well, I think that's going to be like about the same weight as the pill, so I think that's going to be alright. No kyllä ainakin herättää huomioon. Mä oon siis aamullainen rikostoimittaja, niin mä heti katsoin, että jumalauta, että siellä on rikostoimittaja meneillään. Joo. Kato sieltä. Mun täytyy sulle kertoa, koska tää mä olen itse asiassa TTYltä. Joo. Pidetään täällä jäynää tänään. On tietoyhteisö. Tässä olkaa hyvä. Tämmönen todistus osallistumisesta. Oksisarja jäynä. Olettekohan koskaan kuulleet mahdollisesti teekkarijäynnistä? No. Itse asiassa ehkä joskus. Ehkä joskus, joo. Joo, eli meillä on tässä käynnissä sellainen para-aikaa. Todellisuudessa satelliitti niin ei ole pudonnut sinne ainakaan taivaalta, että me pudotettiin se sinne ihan itse tänään aamuksi. Aika hyvä pokkatello oli kyllä, että nyt voit purra noita jo. Joo. Ja sit mä antaisin teille tällaisen todistuksen. Ähä. Olkaa hyvä. Oletteko koskaan sattuneet kuulemaan teekkarijäynnistä? Tänään ei ollut aprillipäivä, mutta meillä itse asiassa olikin tällainen teekkarijäynä. Olette osallistunut teekkarijäynään ja kiitoksia osallistumisesta.
Haluatko maista? No miksipäs en? No otapa hörppy. Ja ihan itseään kyllä on. Voitteko kertoa merkittävistä tuloksista tähän asti? Janne löysi vanhan kiven. Joo, ja sitten muutama mato on löytynyt. Joo, ja me vähän suunniteltiin, että me voidaan lahjoittaa tää indeksillä sitten meidän siellä kastesaunalla. Niin Aavenisjärvihän tunnetaan avaruusromun pyhänä mekkana myös tiistaisen tapaturman jäljiltä. Tänne on tippunut siitä sun toisenlaista avaruusteknologiaa. Myös itse putoamispaikalta löytynyttä substanssia, jonka toimittajamme Martti Lehto testaa. Testataan tosiaan tämän tuotteen laatu. Hyvä on. Martti Lehto, Ahvenisjärvi.